Reipas päivä, mitä tänään tehdään? Tänään lähdetään gravel-lenkille ja kautta vähän kuulumisia ja kautta alku yksi Garmin-temppu. Ei olla nähty vähän aikaa, sori siitä, ollut vähän kiire, puhutaan siitä myöhemmin. Ei mitään paha, ihan normi arkea vaan. Mutta niin kuin sanoin, yksi Garmin-temppu, katsotaan se. Eli tänään lähdetään liikkeelle Canyon Grizzle 90s Edition, mun aivan lemppari gravel-pyörä ja ehkä muutenkin lempparipyörä. Tässähän on SRAMin Rival-vaihteet, eli sähköiset vaihteet. Ja mun ajotietokone on SRAMin Edge 830, mikä on erittäin kätevä peli. Mulle tuli siis sähköpostiin tieto, että tää jonkun päivityksen myötä, niin vaihteiston voi liittää Edgeen, jolloin se kertoo, mikä vaihde sulla on päällä. Niin katsotaan, jos mä saan sen toimimaan. Mene tästä hampparimerkistä. Ja sit on, mikä sulla suomeksi onkaan, se sensors, eli aistimet, add sensor, shifting key. Onko se toi? Pakko olla. Add custom screen. Voi vitsi, nyt on paljon. Gears battery gear ratio. AGR combo, koska tää on yksi kertaa. Takavaihteet. Select layout. No, en mä nyt tiedä mennä tällä. Okei. Okay. Hehehe. Nyt se löysi sen. Miksi tää on hyvä tietää? No, joskus on kiva tietää, mikä vaihde sulla on päällä. Ja ennen kaikkea tässä on se, että kun ihminenhän ei niin helposti näe sitä valoa, joka kertoo, miten paljon sulla on virtaa jäljellä. Eikä todellakaan kato hirmu usein, mitä noissa kahvoissa on virtaa jäljellä. Niin todennäköisesti se loppuu semmoisessa tilanteessa, missä sulla on vaan hankala olla. Niin nyt ehkä tulee seurattua vähän paremmin, että missä tilanteessa noi patterit on näissä. Mä tiedän, sähkövaihteessa on omat säätönsä, mutta mä tykkään niistä kuitenkin joissain pyörissä. Ja nyt mä pystyn katsoa sen, mutta hei, lähdetään sykälle. Aivan fantastinen. Pientä utua ilmassa, sumu hälvenee. Tää on kuin sametissa pyöräisi. Niin mennään nyt kiertää toi Laajalahti ainakin. Nyt palaveri mihin pitää ehtiä, mutta pakko pitää huoli perusasioista ja pyöräillä. Käydä katsoa mitä on lintutilanne siellä. Niin joo, heippa vaan. Niin mä en oo ehtinyt tehdä videoita viime aikoina. Se on ihan selvä syy siihen. Kiire. Eli mähän en tee näitä videoita päätoimisesti ja totta kai maailman politiikka ja maailman taloustilanne näkyy myös näissä vaikuttajien hommissa, joten se on ollut pienempi tulovirta ja mä oon tehnyt enemmän toimittajan hommia. Ja se oli optimaalista silloin, kun mä tein rollautorsille hommia, kun silloinhan pyöräilyhän oli mun työ ja se oli tosi helppo tehdä kaikkea, mutta koska sitä nyt minun osaltani ei enää ole, niin pitää vähän funtsia jotain muuta kuvioa. Ja mä oon viimeinen reilu vuosi tehnyt siis ihan mun vanhoja duunia, eli TV-toimittajan hommia. Ja korjataan yksi harhaluulo heti alkuun. On ollut huhuja, että mä oon siis Ylen työntekijä, mutta sehän ei oo niin. Tossa menee... Hetkinen, onko se nokikana? Joo. Kaksi nokikanaa. Niin en oo siis Ylen työntekijä. Ja mä selitän, miten kuvio menee. Eli viime keväänä mä tein 6:30 täyspäiväisesti, jolloin mä olin käytännössä määräaikainen työntekijä. Mutta nythän mä oon freelance-toimittaja, niin kuin mä oon aina ollut. Ja mulla on juttuhinta ja mä teen... No, onko se kolme eri, käytännössä kahta vai kolme, no riippuu ihan miten laskee, eri instanssiin siellä juttuja.
Mutta mulla on siis juttu hinta, niin mä saan sen verran fyrkkaa, kun mä teen inserttejä. Joten, koska on tämä pieni pakottava juttu siinä taustalla, niin mä oon joutunut tekemään niin paljon kuin vaan irti lähteä käytä tässä. Miten siksi mulla on ollut vähän vähemmän aikaa tehdä tämän. Ja lisäksi tässä on ollut kuitenkin talvi alle ja mä päätin, että mä teen kerrankin sen ihan oman niinku stressin takia. Mä en yritä olla niinku koko ajan pyöräilemässä ja hiihtämässä ja kuvata molemmista videoita. Se vaan ei onnistu, ihminen ei taivu siihen. Niin mä päätin nyt tänä talvena, että hei, otan vähän taukoa pyöräilystä, keskitytään hiihtoon ja balettiin. Ja niin mä oon tehnyt. Ja nyt on aika taas siirtyä takaisin pyöräilyyn, koska no, ei ole lunta. Ja nyt rupeaa niinku kans muutenkin ehkä niinku hommat kulaamaan sille. Mulla oli siis se, että viime syksynä isäni siirtyi ikuisuuteen ja se oli kova kolaus, niin kuin mä silloin sanoin siinä yhdessä videossa. Ja kyllä se on niinku vaikuttanut pitkään, mutta nyt rupeaa tuntuu kuitenkin, että rupeaa olemaan palikat niinku kohdallaan ja olen vähän niinku energiaa tälle, niin on ihan hyvä sille meininki. Joo, rupeaa olemaan ihan jees. Ja nythän muuttolintujen kevät meneillään, mä teen sitä ja se lintuharrastus oli sellainen juttu, mikä oli mun ja mun faijan niinku yhteinen harrastus, niin, niin se on kyllä siistiä se, että nyt tekee duunia sen kanssa ja hän tykkää siitä, kun hän näki viime vuonna sen, niin se on kyllä kivaa. En viittinyt kuvata, kun siellä oli niin paljon kanssaharrasteen viittynyt häiritä. Siellä oli meriharakka, tavi, töyhtöhyyppä, naurulokki, kalalokki, kanadanhanhi ja siinä se oli. Mennään eteenpäin. Nyt on tää Villa Elfvikin kupeessa. Täällä pitää muuten ottaa huomioon muut sitten, kun ajaa. Täällä saa kävellä ja pyöräillä, mutta suositellaan, että pyöräillään kävelynopeudella ja huomioidaan muita, niin hyvä tietää. Tää on siis niin tavattoman upea mesta, kun tää on siis jotenkin niin täynnä biodiversiteettiä, kun täällä on tosi paljon lajikirjoja puissa ja jotenkin tää ilma täällä on niin upea, kun tää on tämmönen vähän kosteikon tapainen ranta ja sit kun tää kasvaa niin paljon sammalia, niin tää on semmonen todella metsäinen, runsas, mehevä tuoksu, mistä mä jotenkin tykkään tosi paljon. Näkyy, täällä on muutama telkkä, kaksi harmaa haikaraa. Sinisorsia on. Pari tunnistamatonta lintua vastavalossa. Tiira. Töhtöhyyppiä ja sikana. Nokkavarpunen ja jouhisorsa tuli vielä bongattua. Nyt rupeaa kellolle sitä luokkaa, että pitää ehtiä palaveri äkkiä himaa. Tää oli ihan hauska testata tätä uutta ominaisuutta tässä Edgessä, kun en mä hirveästi ole miettinyt, millä vaihteella menen. Mutta ihan sivistävää. Aika korkealla rekisterissä mennään yleensä ja aika harvoin ihan matalilla. Mutta herranjestas, toi autotekijöitä. Mutta tää päivitys löytyy, mitä mä luin, niin se löytyy muillekin ajotietokoneen muiden valmistajien, jos niikseen, ja toimii kans Shimanolla. Ihan tämmönen vinkki vaan ajattelin heittää. En tiedä, tai sit mä en oo vaan tajunnut, että tää on jo ollut olemassa tosi kauan ja nyt vasta mä heräsin siihen. Siinä on aina sen mahdollisuus, mutta oot sä kokeillut sitä kerran. Mutta hei, syö ensi kertaa, pistä liketys tulemaan kanavatilaukseen,
kysy, keskustele, folla ja hei, ihanaa, saa ensi kertaa, moi!